Hyvää päivää. Tämän videoni aiheena on Ano Turtiainen ja hänen harhaoppinsa ja eksymyksensä. Otsikko on Ano Turtiaisen eksymys lisääntyy. Nyt hän kieltää Jeesuksen merkityksen. En ole pitkään aikaan katsonut Ano Turtiaisen videoita. Kun sain tarpeekseni, hänen karkeasta ja kiroilevasta kielenkäytöstään ja toinen toistaan oudoimmista mielipiteistään, kuten kiihkeästä Litteän maan puolustamisesta. Koska minulle lähetettiin eilen 27.5. linkki turtiaisen 26.5. tekemään YouTube-videon saatesanoilla, että nyt on antikristillistä puhetta niin päätin tarkistaa asian saadakseni tietää, mistä oikein on kysymys. Videon katsottuani olen samaa mieltä siitä, että Ano Turtiainen on suuresti eksynyt ja puhuu suorastaan antikristilliseen tapaan Jeesuksesta ne viittaa kyllä usein Jumalaan ja taivaan Isään, mutta samalla hän puhuu halveksivasti Jumalan pojasta Jeesuksesta, joka on yhtä Isän kanssa ja joka on ainoa tie Isän Jumalan yhteyteen. Kuten Raamattu sanoo, kenellä ei ole poikaa, sillä ei ole isääkään. Lisäksi turtiainen pilkkaa Jeesusta nimittämällä häntä antikristukseksi. Jumalaa vastustava antikristus on kuitenkin aivan eri henkilö, joka pian ilmestyy maailman näyttämölle, mutta Jeesus oli ja on oikea Kristus, joka palaa takaisin maan päälle antikristuksen hallintakauden jälkeen. Olen hämmästynyt siitä, miten pahasti Anna Turtianen on eksynyt uskon asioissa. Turtianen väittää, että suora yhteys Jumalaan riittää, mutta se ei ole totta, koska me emme voi saada syntisinä ihmisinä suoraa yhteyttä Jumalaan ilman välimies Jeesusta ja ilman puhdistusta Jeesuksen sovintoveressä. Vielä jokin aika sitten Kristus oli kunniassa, kun VKK-nimikin vaihdettiin tarkoittamaan, ei valta kuuluu kansalle, vaan valta kuuluu Kristukselle. Aikooko Turtiainen nyt muuttaa puolueen nimen, kun Kristusta ei enää muka tarvitakaan? Turtiainen on eksynyt ja menee väärissä opeissaan sikaria poltellen aina vaan syvemmälle riivaajien oppien suohon. Ano turtiainen, te parannus saatana sinulle syöttämistä valheista ja tunnusta herra Jeesus ainoaksi tieksi ja pelastajaksi isän jumalan Luo. Jos hylkäät Jeesuksen, sinä päädyt kuolemasi jälkeen helvetin tulijärveen, kaikkien muiden Jeesuksen pilkkaajien seuraan kaikista jumalapuheistasi huolimatta. Ja sanottakoon vielä lopuksi, että mitä edellä sanoin, ei ollut eikä ole tuomitsemista. Vain Jumala voi tuomita, mutta meidän uskovina meillä on velvollisuus varoittaa ja kehottaa. Raamattu, varsinkin Uusi testamentti, on täynnä tällaisia varoituksia ja kehotuksia synnistä ja epäuskosta, mutta myös vääristä harhaopeista, joita Raamattu kutsuu nimellä riivaajien opit. Jumala Anotturtiasta armahtakoon, että hän pääsisi uskossansa oikealle ja raittiille tielle.